lähetystyöstä ja katulähetystyöstä esimerkiksi nyt Yhdysvalloissa. Siinä on samoja juttuja myöskin sitten Israelissa, mutta siinä on omat nyanssinsa. Yhdysvalloissa on tilanne se, että kun ei siellä ole mitään valtiokirkkoa eikä mitään verorahoja käytettävissä, niin kaikkien seurakuntien pitää pärjätä omillaan. Ja myöskin tilanne on se, että Yhdysvalloissa on jo kymmeniä vuosia todettu, että on paljon ihmisiä, jotka ei tule koskaan sitä seurakunnan ovesta sisälle, vaan ainut tapa heidän tavoittamisensa on mennä sinne, missä he ovat. Yhdysvalloissa sinänsä tämmöinen keskustelu ja ihmisten lähestyminen on ehkä jonkun verran helpompaa ja selvästikin helpompaa kuin Suomessa, koska ihmiset on tottuneet, ne on aika avoimia keskustelulle, joku sanoo, että vähän turhankin avoimia joskus. Amerikkalaiset tosiaan voi väitellä kurkku suorana, huutaa toisilleen, mutta se ei täytä olla kauhean vakavaa. Kun taas suomalainen, jos se suuttuu, niin se on sitten paljon vakavampi asia. Israelissa se on juuri sillä tavalla, että mäkin olin siellä käymässä ja yksi perhe sitten kutsui mut. Mä olin siellä Peitsingerin lastenkodin lähellä, toisella puolella on se Daavidin lähde, niin siellä oltiin vähän uimassa ja yksi perhe tapasi ja ne kutsui mut oman perheen luo sitten ja sitten kun ne argumentoi se rouva ja isäntä, niin mä luulen, että ne kyllä tappaa toisensa. Ne huusi täyttä kurkkua molemmat toisille. En mä edes ymmärtänyt, mitä ne huusi, mutta kovalta se. Ja kun ne oli oikein huutanut, niin sitten ne halas. Ja homma jatkuu. Eli se on tämmöistä tunteenomaista, että tunteita tavallaan puretaan. Ja sitä väitetään, että suomalaiset ei pysty kovin helposti tunteitaan purkamaan. Että koko suomalaisuus on sitä, että pidättää tunteet ja sitten ne velloo siellä sisällä. Yhdysvalloissa, kun se ei ole mikään yhtenäinen kansakunta, niin kuin jotkut kuvittelee, Yhdysvalta on ajat sitten ajautunut myöskin tämän laittoman maahanmuuton ja eri keinoin, niin siellä on yhteisöt, siellä on isoja alueita, jossa kukaan ei välttämättä osaa englantia, vaan ne puhuu latina kieltä, tai siis sitä espanjaa ja niin edespäin. Ja New Yorkissa, jos te menette, niin voi olla niin, että te ette kuule yhtään englannin kielen sanaa, kaikkia muita kieliä kyllä. Eli Yhdysvallat ei ole enää mikään sulatusuuni, vaan siinä on tullut niin paljon ulkoa ihmisiä, että ne ovat muodostaneet omat yhteisönsä. Niin kuin me tiedämme, Ruotsissa on tämmöinen kehitys pikkusen. Suomessahan ei kerrota ollenkaan, mitä Amerikassa oikeasti tapahtuu. Mutta jos te lähdette sinne evankelioimaan, niin silloin te näette, mitä siellä todellisuudessa kadullakin tapahtuu. Ja tilanne on se, että Yhdysvalloissa kun lähdetään jotakin suunnittelemaan, niin siellä on niin paljon kokemusta. Näillä esimerkiksi tämä yksi lähetysorganisaatio, jonka johtaja, silloin kun mä missiologia opiskelin, niin luennoi meille aika montakin luentoa. Hän sitten myöskin siirtyi jo eläkkeelle, hän luentoi myöskin sieltä eläkkeellä. Silloin tuli paljon jännittävämmäksi, hän uskalsi sanoa paljon enemmän. Ja hän puhui siis siitä, siis silloin 80 000 lähettiä heillä ja heillä on tarkat raportit kaikesta ja se kaikki analysoidaan hyvin tarkkaan ja he kehittävät tätä lähetysstrategiaa. Mutta se tilanne, mitä hän sitten kertoi, kun hän oli siirtynyt eläkkeelle, niin oli kyllä aika koskettavaa, sanotaan näin. Hän selitti, että aikanaan lähetit Yhdysvalloissa oli sellaisia, että ei ne kituutti lähes olemattomalla palkalla ja ne meni sinne lähetyskentälle eikä ne muuta halunnut kuin tavoittaa evankeliumilla niitä ihmisiä ja usein ne kuoli johonkin sairauksiin siellä, mutta ei niillä niin mitään muuta tavoitetta ollut kuin tavoittaa ihmisiä evankeliumilla. No sitten hän sanoi, että tiedättekö nyt, miten lähettejä Yhdysvalloissa koulutetaan. Ja se systeemi on se, että ensin vuoden pitää olla jossakin, ja se on hullu homma, se pitää olla Yhdysvalloissa jossakin, missä on
vähintään Coca-Colaa saa. Siis nämä amerikkalaiset lähetit, ne on addiktoituneet tiettyihin länsimaisiin juttuihin. Ja ne haluaa, että ne on Coca-Colat ja mitä ne nyt sitten onkaan. Eli ne ei halua mihinkään huonoon elintasoon, vaan ne haluaa, että se vuosi on. Ja silloin ne niin kuin tutustuu, tarkoitus olisi kieleen ja muuhun. Kysymys kuuluu, miksi ne ei ole siellä maassa, missä niiden tarkoitus lähettinä toimia ja tutustua niin. Perustelu on se, että on halvempaa ottaa ne kokoon ja kouluttaa kaikki eri maihin menevät lähetit sitten kerralla. No sitten kun tämä lähetti menee sinne kohdemaahan, niin siinä on semmoinen sääntö, että 3 tai 5 tilanteesta riippuen ensimmäistä vuotta se lähetti ei saa tehdä lähetystyötä. Hän tutustuu siihen paikalliseen kulttuuriin, jotta hän voi sitten tehdä sitä lähetystyötä. Sitten hän kysyi meiltä, että tiedättekö mikä on nykyisin yhdysvaltalaisen ulkomaan lähetin keskiaika siellä kentällä. No se on se 3-5 vuotta. Eli te ymmärrätte, että kun te menette sinne, te olette 3-5 vuotta, siis nyt tämä ei ole koko kuva, mutta tämä on niin kuin se huolestuttava kuva, koska mä näin sen tapahtuvan. Meillä oli esimerkiksi professorina, joka on nyt sitten itse asiassa tavallaan erään alueen piispa, ja hän oli mun väitöskirjan valvojakin, niin hän selitti sitä, että hän kävi tämmöisen kurssin ja sitten meni Filippiinille, hän on filippiläinen vaimokin. Niin kukaan ei ottanut hänen opetuksiansa, ne paikalliset asukkaat, hän yritti katekismusta opettaa ja kaikkia. Ja sitten eräänä päivänä semmoinen heimopäällikkö kysyi häneltä, että miksi sä voit kastaa koko meidän heimo? No tämä sanoi, että mutta ettehän te tiedä Jeesuksesta mitään, ettekä ottanut vastaan mitään, mitä hän opettaa. Tämä heimopäällikkö sanoi, että ei hän Jeesuksesta välttämättä mitään tiedäkään, mutta sen hän tietää, että pitää teidän uskonnossa ottaa kaste ja sitä seuraa hyviä asioita. Niin voitko sinä kiertää, jos me haluamme tulla kastetuksi? Hän mietti sitä ja oliko se nyt viikon miettiä, hän kastoi kaikki. Ja sen jälkeen hän pääsi korkeaseen asemaan, koska hän saattoi kertoa, että hän oli menestynyt. Eli tämä menestysteologia on Yhdysvalloissa sellainen, sanotaanko haaste, kun se tunkeutuu joka paikkaan. Ja sen takia nykyisin näissä käytännön lähetysoppaissa ensimmäinen asia on, että tavoitteena ei ole laskea, kuinka monta ihmistä tulee uskoon, vaan tavoitteena on puhua evankeliumia. Ja se on aika iso ajatusmuutos, mutta kuinka paljon se sitten toteutuu, niin se on toinen kysymys. Eli Yhdysvalloissa on niin paljon nähty sitä, että tavalliset ihmiset kun lähtevät evankelioimaan, niin voimavarat, henkiset, taloudelliset, kaikki loppuu. Koska ihmiset innostuu ja he sanovat, että he haluavat tehdä tätä pyhässä hengessä, niin ei ole rahalla eikä millään väliä. Ja sitten ne voimavarat uupuu ja ihmiset uupuu. Monet on tehneet itsemurhiakin sen takia, että ovat ajaneet itsensä loppuun. Aikanaan Yhdysvalloissa oli yleinen käytäntö, en tiedä tiedättekö tästä, että uskovat ei ota vakuutuksia, ei ota sosiaalihuollon palveluita vastaan, koska Herra huolehtii. Ja seurakunnat oli ainut, mistä sai tuen. Ja jotta te ymmärrätte, mistä on kysymys, niin Yhdysvalloissa tapahtuu valtavasti erilaisia onnettomuuksia ja sitten tornadoja iskee ja siinä voi mennä montakin taloa ja ihmisiäkin kuolla ja perheitä voi olla, että osa selviää, osa ei. Ja sitten tulipalot, siis siellä on, kun Yhdysvalloissa tulee tämmöinen ukonilma, niin Suomessa se voi olla kymmeniä salmoja, siellä kuulkaa voi olla 10 000 salmaa. Ja kokonainen kaupunki, pienempikin kaupunki, niin siellä voi palaa samanaikaisesti 10 vaikka taloa. Ja kun näitä tämmöisiä ukonilmoja on Yhdysvalloissa hyvin usein, nimenomaan kesäisin, mutta niitä voi sitten olla poikkeuksiakin olla, että voi tulla muillekin. Ja tietysti etelässä on ympäri vuoden. Siellä missä on tämä Disney World, niin siellä on eniten maailmassa salmaniskuja. Ja se tarkoittaa sitä, että ihmisiltä palaa taloja. Ja niillä ei ole vakuutuksia.
Ja alun perin tilanne meni sitten siihen, että myöskin nämä pastorit, he eivät, ja evankelin työntekijät, niin heillä ei ollut mitään tämmöistä rahastoa, kun he jää eläkkeelle, vaan he lähti siitä, että Herra huolehtii. Eli käytännössä he meni jonkun seurakunnan alueelle, niin kuvitelkaa nyt seurakuntaa, jossa on 300 jäsentä ja siellä on kymmenkunta eläkkeellä olevaa pastoria ja seurakunnan työntekijää, joista pitäisi huolehtia. Eli käytännössä se johti siihen, että nämä isommat seurakunnat asteittain, se missä minäkin opiskelin, niin siellä tosiaan vielä tapas näitä vanhoja pastoreita, siis nyt siitä jo aikaa opiskelin, niin joilla ei ollut ei minkäänlaista turvaa ollut. Eivät ole maksaneet mihinkään rahastolle, että he saisi eläkettä. Niin te voitte kuvitella, että se ei ole helppo tilanne. Niin nykyisin ainakin näissä kaikissa pääkirkoissa on ihan normaalit rahastot, johonka sitten palkasta menee osa, jolloin sitten eläkettäkin voi nauttia. Mutta siis tämä mentaliteetti on se, että seurakunnat silloin kun oli voimissaan, niin nyt niiden kannatus ja jäsenmäärät on olleet monin paikoin hyvinkin paljon laskussa, niin niillä oli kuitenkin jonkun verran kapasiteettia huolehtia näistä, sanotaanko heikompi-osaisista. Mutta nykyisellään se tilanne on paljon hankalampi. Ja sen takia Yhdysvalloissa on siirrytty taloudellisissa asioissa tietynlaiseen niin kuin avoimuuteen, ja että kaikki pitää suunnitella. Eli se avoimuus tarkoittaa sitä, että kun te menette sinne seurakunnan kokoukseen, ja se koskee myöskin katulähetystyötä, niin siellä on budjetti. Ja te näette paljonko on kerätty ja paljon puuttuu. Ja se ideana on se, että sitten se rikas seurakuntalainen, kun se viimeinen sunnuntai on, sen kuun viimeinen sunnuntai, niin kirjoittaa vähän isomman sekin, että saadaan se homma kuntoon. Mutta ajatelkaa sitä päivää, kun sekin kirjoittaja ei ole. Seurakunnan toiminta se alkaa sitten niin kuin kaatua. Siis siellä seurakunnat voi tehdä konkurssia. Ihan näin, ja niitä koko ajan tapahtuu ja syntyy uusia seurakuntia. Sen takia nykyisin korostetaan sitä, että pitää olla taloudellinen suunnittelu. Tiedättekö, kun pastori menee seurakunnan töihin, osa menee aika aikaisin sen takia, että he pitävät, siellä on yleensä ainakin keskustan seurakunnissa on koulu. Ja pastori menee sinne pitämään aamun avauksen ja opettajien kanssa suunnitellaan, miten kristillistä sanomaa saadaan eri aiheissa toteutettua. Mutta sen jälkeen, niin tiedättekö mitä, kun se menee sinne, niin se avaa tietokoneen, niin mitä hän katsoo? Suurimmat lahjoittajat. Ja sinne se pastori menee sitten, jos ne sairastuu tai jotakin muuta. Eli toisin sanoen se rahan, joka on välttämätön, niin siitä on tullut semmoinen, sanotaanko, raha on hyvä renki, mutta huono isäntä. Eli se ohjaa paljon sitä toimintaa. Ja se vielä on niin, että Yhdysvalloissa siis kaikki rahalahjoitukset on vähennettävissä verotuksesta. Ne on niin kuin hyvän tekeväisyyttä, jos seurakunnalle lahjoittaa. Eli se tarkoittaa, että seurakunta pitää kirjaa jokaisesta sentistä, mitä te lahjoitatte. Ja tämän takia niin se ongelma on helposti se, että kun se on kulissien takana on tämä jännitys, niin se pastorin työajasta ja koko organisaation työn ajasta menee melkoinen osa näiden suurimpien lahjoittajien auttamiseen, niin sinne katulähetystyölle ei välttämättä niin kauheasti ole voimavaroja. Ja nyt sen takia, kun lähdetään katulähetystyötä suunnittelemaan, niin ensimmäisenä Yhdysvalloissa on aina se, että suunnitellaan budjetti. Että täytyy olla budjetti, täytyy olla ne voimavarat, millä sitä työtä tehdään. Eli jos tarvitaan näitä traktaatteja, tämmöisiä esitteitä, nekin maksaa jotakin. Jos tarvitaan vaikka äänentoistolaitteita, mitä tahansa, niin ne kaikki pitää jollain lailla suunnitella. Ja sitten on tärkeää, on todettu, että jos me lähdetään katutyötä tekemään, vaikka kodittomien parissa, niin se ei olekaan kovin yksinkertainen asia.
Ensimmäinen asia on se, että koskaan ei saa kukaan mennä yksin, koska siellä kodittomien joukossa on paljon tietysti arvaamattomia ihmisiä, jotka on huumeiden ja muiden käyttäjiä. Ja sen takia siellä pitää liikkua pareittain, mutta sen toiminnan kannalta on paras, että se on pari, eikä 3 esimerkiksi. Koska silloin se ihminen, joka siellä on, niin se kokee sen tilanteen toisenlaiseksi kuin jos siinä on 2, kun siellä on 3 tai useampi. Ja nyt sitten, niin kun jotain, me ollaan vähän totuttu, että otetaan ihmisiä tosta vaan, amerikkalaisten kokemusten mukaan se ei toimi. Ihmiset pitää olla sellaisia, että ne toimii, se parisysteemi toimii, ettei ne rupea riitelemään keskenään, antaa aika huonon kuvan. Ja se katulähetystyö on hyvin haastavaa, raastavaa, siellä tulee näkemään erilaisia asioita. Et esimerkiksi Yhdysvalloissa on sellaisia paikkoja, joissa pitää oikein allekirjoittaa vaitiolovelvollisuus. Esimerkiksi jos te lähdette intiaanireservaattiin tekemään työtä, niin te ette saa puuttua mihinkään lasten hyväksikäyttöön, joka on siellä ihan täysin yleistä ja niin edespäin. Insestia ja muuta. Te ette saa puuttua mihinkään sellaiseen. Te olette siellä vaan sitä evankeliumia julistamassa. Ja jos te vuodatatte niitä tietoja, niin se on sitten loppu. Ja se saattaa olla, että se reservaatti kieltää kaikilta saarnamiehiltä tai evankelistoilta sinne tulon. Eli Yhdysvalloissa on näin intiaanireservaateissa on se idea, että ne saa täyden toimeentulon, kun ne pysyy siellä reservaatissa eikä tule ulos. Jos ne tulee pois, niin sitten ne on omillaan. Ja sen takia ne on täysin turhautuneita, ne reservaatit, mä olen useammassa ollut. Se on aivan kauhea se tilanne, voitte kuvitella. Ja siellä on ihan omat lainsa. Nehän ei ole siis mitään uskovia, vaan ne on tämmöisiä hyvinkin maallistuneita tai sitten niillä on alkukantaisia uskomuksia. Eli käytännössä Yhdysvaltain poliisikin välttää menemistä niille reservaateille, niillä on omat poliisinsa. Ja nyt jos me lähdetään suunnittelemaan katulähetystä, tosiaan vaikka kodittomien parissa, niin Yhdysvalloissa on semmoinen suositus, että sille hommalle laitetaan vastuuhenkilöt, jotka on vastuussa, jos jotain tapahtuu. On se sitten vaikka 3-2 hengen ryhmää, niin on vastuuhenkilö siinä siis tässä parissa ja sitten sille koko hommalle. Koska jos vastuuasiat on epäselviä, niin niistä yleensä tulee jossain vaiheessa jotain ongelmaa. Ja sitten jos laitetaan pari, niin se toisen pitää olla kykenevä itse puolustukseen. Ei ole mitään järkeä laittaa 2 ihmistä, jotka ei pysty puolustautumaan, jos siellä joku huumehöyryssä lähtee puukottamaan. Ja tilanne on sitten, eli toisin sanoen ne, jotka on katutyössä, niin toinen on saanut itsepuolustuskoulutuksen. Se on yleensä lähtökohta, jos se on mahdollista. Yhdysvalloissa se on usein tai onkin mahdollista saada koulutusta. Seurakunnatkin tarjoavat sitä. Ja sitten jos puhutaan siitä, että se lähtökohta on se, että Yhdysvalloissa on erilaisia alueita ja myöskin erilaisia poliisilaitoksia, mutta jos suinkin on mahdollista, niin pyritään sen paikallisen poliisilaitoksen kanssa sopimaan siitä, että me ollaan nyt tää evankelioimassa, niin voitteko vähän katsoa sieltä perään. Ja samoin on hyvin tärkeää, jos mennään uudelle alueelle, täällä olla Suomessa vähän, Ruotsissa se on jo oleellista, niin täytyy tietää, mille alueella on turvallista mennä. Jos te menette ihan väärälle alueelle, niin teidät hakataan heti. Yhdysvalloissa on useita tällaisia alueita, että esimerkiksi jos te olette valkoihoinen ja menette tietylle vaikka mustaihoisten alueelle, niin he katsoo, että te olette siellä niin kuin tai joudutte vihamielisen hyökkäyksen kohteeksi, niin semmoista ei kannata tehdä. Siellä täytyy autollakin tietää, mitä reittiä kannattaa ajaa, ettei jää väärä paikka. Eli tämmöiset perusasiat pitää ottaa huomioon jo suunnitteluvaiheessa. Ja tosiaan niihin taloudellisiin resursseihin kuuluu, että Yhdysvalloissa korostetaan sitä, että oma talous pitää olla kunnossa, jos lähtee katuevankelioimaan. Että ei voi
lähteä, koska se vie aikaa ja jos haluaa jatkuvasti sitä tehdä, niin se on henkisesti ja fyysisesti ja myöskin taloudellisesti raskasta, koska Yhdysvalloissa ei ole samanlaista sosiaalihuoltoa kuin meillä. Suomessahan nyt yleensä kuitenkin jonkinlainen minimihuolehtiminen on olemassa. Ja sitten nämä, jotka ovat, niin siihen pitää sopia tämmöinen kriisihoito, eli että heitä vahvistetaan, jotka siellä tekee, että he kestävät ja pärjäävät niissä haastavissa olosuhteissa. Ja sitten jos ajatellaan, niin nämä voisi oikeastaan 3 ryhmään, nämä vaikka kodittomat tai yleensä katuevankeliointien kohteet. Yksi on ne, jotka ei ole uskon asioista tietoisia ollenkaan. Toinen, jotka on uskon asioista tietoisia. Ja sitten 3. ryhmä on juutalaiset. Ja siihen voi panna muslimit myöskin, mutta juutalaiset nyt erityisesti. Eli nyt kun on 3 eri ryhmää, niin siellä ryhmässä, joka lähtee evankelioimaan, niin heidän pitäisi tehdä taustatyö. Eli jos heillä on traktaatteja, jos he aikoo raamatusta puhua, niin heidän pitää sitä raamattua osata. Ja heidän pitää pystyä vastaamaan kiusallisiin kysymyksiin. Ja olemaan muutenkin sillä lailla, että heistä saa niin kuin asiallisen ja hyvän käsityksen. Ja kun se työ on tehty, joka on aika iso, että he jokaisen traktaatin on lukeneet ja osaa vastata siihen olevaan kysymyksiin, sekä että he tietävät, mitä he ovat tekemässä. Ja siihen on erilaisia koulukuntia, miten se evankeliumi tapahtuu. Billy Grahamin on semmoinen kuuluisa, siinä on 4 kohtaa, jossa raamatun mukaan, jossa sitten päädytään siihen parannuksen tekemiseen ja uskon syntymiseen. Mutta siinä on nämä erilaiset kohdat, syntien tunnustukset ja muut sellaiset. Nyt sitten, jos ajatellaan sitten, kun kuvitellaan nyt, että tämä valmistelut on tehty ja pitäisi lähteä sinne kadulle, niin yleensä kun sinne kadulle lähdetään, niin yritetään löytää joku, joka on tullut uskoon itse ja ollut siellä kodittomana. Koska jos meiltä puuttuu sellainen näkemys, miten ne ihmiset kokee ja näkee sen todellisuuden, niin eihän se ole oikein hyvä lähtökohta. Ja sellainen, joka on itse ollut siellä kadulla, niitä löytyy Yhdysvalloista ihan tarpeeksi. Siellä on ihan uskomaton määrä ihmisiä nykyisin kaduilla, ihan eri taustaisia. Osa on olleet hyvinkin varakkaita ja joutuneet kadulle ja osa on ollut koko elämänsä sitten siellä kadulla. Mutta pitää muistaa, että Yhdysvallat on valtavan laaja alue, joten melkoisella osalla siellä sitten kuollaankin sinne kadulle jo kylmään ja kaikkeen sellaiseen. Ja huumeet siellä leviää ja kaikki tällaiset. Esimerkiksi tämä laiton maahanmuutto on aiheuttanut sen, että joissakin kaupungeissa niin ei siellä oikein voi kulkea, kun se on täynnä näitä ihmisiä, joilla ei ole töitä eikä mitään muuta, mutta onneksi nyt Suomessa meidän helpotukseksemme niitä ei näytetä. Oletteko te nähnyt se Philadelphian kadut, minkälaisia ne on? Siellä on video esimerkiksi netissä. Eli toisin sanoen Yhdysvaltain ongelma on se, että tämä nykyinen hallinto ja ylipäänsä tämä toinen puolue, niin he on omaksuneet sellaisen kannan, että rikollisuus, niin ettei saa rikollisuuteen puuttua, koska se on tämän toisen osapuolen projisoimaa, että nämä ihmiset vaan reagoivat siihen, kun heillä ei ole rahaa ja on paha olla. Eli että pitäisi ensin huolehtia niille rahaa ja muuta ja sitten poliisien määrärahat on supistettu, että monilla alueilla poliisi ei pysty puuttumaan enää yhtään mihinkään. Ja valtuudet on myöskin viety. Jotenka kun sitten sitä työtä lähdetään tekemään, niin pitää ottaa tosiaan nämä taustahommat huomioon. Ja esimerkiksi jos kodittomista puhutaan, niin täytyy ymmärtää se, että miten he liikkuu, mikä heitä kiinnostaa, mikä ei ja miten he kokevat asiat. Ja nyt kun ne kaikki sitten on hienosti laitettu
ylös, niin sitten voidaan lähteä sinne käytännön työhön, joka alkaa sillä, että joku sylkee teitä päin naamaa ja silloin aiksi ja muuta hauskaa. Eli se on erittäin vaativaa ainakin Yhdysvalloissa se kodittomien ja muiden ja parissa tehtävä työ. Mutta se pitää lähteä siitä, on olemassa 94kin kohtaa, joita pitää välttää ja 94 kohtaa esimerkiksi on laadittu, mitä pitäisi tehdä. Mutta emme nyt lähdetä käsittelemään 94 kohtaa, mitä meidän pitäisi tehdä tai olla tekemättä, mutta mennään niin kuin tällä lailla yleisellä tasolla. Eli kysymys on siitä, että pukeutuminen, kaikki pitää olla tietysti sopeutua siihen ryhmään, johon tämä evankeliumityö pyritään kohdistamaan. Ja tilanne on se, että ei voi lähteä siitä, että on joku ohjelma ja ihmiset yritetään saada sen ohjelman läpi. Se ihminen heti hoksaa, että häntä yritetään, se ihminen kokee, että se on hyväksikäyttämistä. Että noi haluaa minusta nyt uskovaisen, makso mitä makso, ja ihminen ei sitä koe mielekkääksi. Eli lähtökohta on se, että se olemus, kaikki sopii siihen työhön, mitä on tekemässä. Ja näiden ihmisten yläpuolelle ei saa asettua missään vaiheessa, ei sanallisesti eikä fyysisesti. Jos te menette kadulla siellä loikoilevaa ihmistä, niin te menette samalle tasolle, mieluummin vähän alle sen pään tai silmien tason. Ja aluksi ei saa mennä, Amerikassahan helposti halataan, niin ensimmäinen sääntö on, että pidetään etäisyyttä. Eli annetaan sen ihmisen itse ratkaista, päästääkö hän teitä lähemmäksi, koska nämä kadun ihmiset, ne on kokeneet monesti julmia asioita ja ne pelkää ja monet niistä vihaa kaiken maailman evankelistoja, jotka tulee saarnaamaan, mutta ei tule leipää eikä heidän asemansa mihinkään parane. Ja sen takia yhä enemmän painotetaan sitä, joka on myöskin resurssikysymys, että on hyvä olla jotakin annettavaa näille ihmisille. Ei pelkästään evankeliumin sanaa, vaan teitä voi huvittaa, mutta että annetaan vettä tai omenaa tai jotain muuta. Siis kysymys on siitä, että tullaan vastaan, että herätetään se sellainen tunnelma, että olette kiinnostunut siitä ihmisestä. Ja teidän tehtävä ei ole olla siinä päällä päsmerinä, vaan että se henkilö itse on se, joka tavallaan sanelee tai johtaa sitä prosessia, että se tapahtuu niin kuin tavallaan tämän henkilön ehdon. Ja kun sitten edetään siinä asiassa, niin sitten tulee esille tietysti nämä erot. Eli jos katsotaan niin jos on kyseessä henkilö, joka ei uskon asioista mitään tiedä, niin te ymmärrätte, että silloin pitää lähteä hyvin varovasti. Käsitteet on vieraita, niin että ne käsitteet tulee selväksi, mutta lähtökohta on se, että tullaan niin kuin vastaan tätä ihmistä ja edetään sen ihmisen tavallaan omaksumiskyvyn ja tahdin mukaan. Eli pyritään pääsemään sitä ihmistä lähelle eikä heti käännyttämään häntä. Eikä yleensäkin vältetään nykyaikana, niin ne väittää, että pitää välttyä kaikkea sellaista, mikä vanhanaikaiseen käännyttämiseen liittyy, että ei heti sanota sille, että rakastatko Jeesusta. Se ei nykymaailmassa välttämättä toimi, juutalaisten kohdalla se toimii sillä lailla, että nyrkkiä voi tulla heti. Ja messiaalaiset juutalaiset esimerkiksi sanoo näin, että ei kannata koskaan aloittaa juutalaiselle, että Jeesus rakastaa sinua. Se johtuu siitä juutalaisten taustasta ja siitä käsitteestä Jeesus, miten negatiivinen se on juutalaisille. Mutta joka tapauksessa niin eikä tämmöistä perinteistä, niin kuin sitä annetaan Kennedy-kysymykseksi, ei sitä presidentistä, vaan kuuluisesta saarnaajasta Kennedystä, joka oli näin, että mitäs jos kuolisit, joudutko helvettiin vai taivaaseen? Niin tällaiset kysymykset on nykyisin kiellettyjä. Eikä, että ensimmäiseksi sanotaan, että elätkö huoruudessa, tai siis, että lailla lähestytään. Se ei niin kuin toimi. Siitä on iso kokemus, että se ei toimi sillä tavalla. Eli usein näillä ihmisillä on
kun he ovat siellä kadulla, niin hirveän huono jo omatunto, itsetunto on lähes olematon, niin kysymys on siitä, että niitä pitää lähestyä vähän niin kuin kannustaa, eikö niin? Eihän se auta. Kaikki, kyllä niitä tietää olevansa pohjalla. Niin se, että te sanotte, että te olette pohjalla, te olette surkeita porukkaa, Jeesus nostaa teidät, vaan lähestymistapa on tietysti, että Jeesuksella on tarjota, mutta siis nykyoppien mukaan ei heti ruveta puhumaan Jeesuksesta, koska se aiheuttaa vastareaktio, vaan puhutaan, että siis tutustutaan ja kerrotaan vaikka sitten siitä, että jos on vaikka omia kokemuksia tai sukulaissa jossakin, että kyllä toivoakin on. Ja aloitetaan sillä rauhallisesti tätä asiaa ja silloin saadaan niin kuin se ihminen valmiiksi kuuntelemaan. Ja tosiaan nyt, jos meillä on henkilö, joka ei uskon asioista tiedä, niin silloin pitää välttää kaikkia monimutkaisia asioita. Ja se kokemus on, että Billy Grahaminkin menetelmä ei sitä sellaisenaan pidä toteuttaa, koska se perustuu 4 eri raamatun kohtaan. Niin jos sillä nyt suoraan laukaisee ne raamatun kohdat, niin ei se etene, sitä on kokeiltu nykymaailmassa, eikä näiden kadun ihmisten voi jonkun kohdalla onnistuakin, mutta lähtökohta on se, että edetään sillä tavalla, että niin kuin sanotaan hienosti, antaa pyhän hengen johtaa sitä hommaa, eikä että meillä on joku pakko kaava, joka pitää kantaa, että se on kortteja, niin kuin ennen oli, kun Amerikassa ne oli kortit valmiina ja jokainen toisti ne samat. No kyllähän ne kadulla kuuli yhden kortin, niin joo, sulla on tämä asia. Ja kun ei asiat sitten välttämättä parantuneet, ne ihmiset hyvin negatiivisesti rupesivat tähän katuevankeliumiin suhtautumaan. No sitten jos meillä on ihmisiä, jotka on olleet uskossa tai tuntevat uskon asioita, niin se ongelma on nyt siinä, te myönnätte rehellisesti, jos te olisitte siellä Amerikassa ja siellä on Jehovan todistajia ja vapaamuurareita ja vaikka mistä suunnasta, niin ette te nyt oikein tahdo pystyä käsittelemään, että toi on ollut uskossa. Se on hankalaa ja sitä ei saa näyttää ollenkaan, eikä se ole meidän tehtävä heidän mennettä uskon elämänsä sillä lailla ikään kuin olla tuomareina, vaan pitäisi keskittyä siihen, että nyt tämä Jeesuksen sanoma saa koskettaa, eikä mennä näihin kaikkiin riitakysymyksiin ikään kuin ne edellä. Ei ruveta nyt ensimmäiseksi keskustelemaan lapsi- tai aikuiskasteesta tai ehtoollisen merkityksestä, kun niissä on niin erilaisia käsityksiä. Se ei tarkoita sitä, etteikö jossakin vaiheessa voi niistäkin keskustella, mutta ne on enemmänkin liittyy siihen, että on todettu, että tämä katuevankeliumi ei oikein toimi, jos ei ole uskon yhteisöä, mihin näitä ihmisiä johdatetaan. Koska nyt se paine siellä kadulla ja ne kaverit on kaikki niitä huumeiden käyttäjiä tai joka tapauksessa, mitä me sanotaan laitapuolen kulkijoiksi, ne on kuitenkin arvokkaita ihmisiä ihmisinä, mutta kuitenkin se porukka, jos ne jää sinne, niin se on erittäin vaikea tehdä sitten ja elää eri lailla. Ja pitää muistaa, että siis Yhdysvalloissakin tunnustetaan se, että uskossa on 2 puolta. No Suomessa mä en tiedä, en ole kauhean monta kertaa kuullut tästä. Eli sisäinen, mitä se sisäisesti merkitsee, mutta myöskin ulkoisesti. Että ei voi olla niin, että mä oon uskovainen ja mä menen vaikka raiskaamaan jonkun. Ei se mitenkään voi olla mahdollista. Tai pieniin tyttöihin sekaannun tai poikiin. Tai ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Eli ne kuitenkin pitää mennä käsi kädessä, koska Yhdysvalloissa on sellainen ilmiö, että jos siellä seurakunnassa uskovien kesken tapahtuu jotain tämmöistä, joka on selvästi sopimatonta, niin se yleensä se seurakunta tuhoutuu. Se tulee niin suuret traumat. Eli mä muistan yhden tämmöisen tapauksen, kun mä siellä opiskelin, niin mun hyvä ystäväni, niin hänet lähetettiin semmoiseen seurakuntaan, jossa oli pastori langennut seurakuntalaisen kanssa. Ja se vielä oli aika nuori, että se katsottiin alaikäiseksi. Ja seurauksena oli, että hän oli siellä, tarkoitus oli, että hän on siellä vuoden, mutta hänkään ei
ei siitä tullut mitään. Ne oli niin ahdistunut koko se seurakunta ja me niin kuin kättely, jos meni kättelemään nuorta tyttöä, niin se oli heti jo katastrofi ja näin poispäin. Ja sitä siis, niin se piti sitten tehdä niin, että se seurakunta hajotettiin. Se tuntuu julmalta, mutta ne aloitti niin kuin tavallaan uudelta pöydältä. Ja sen takia esimerkiksi Amerikassa niin pastoreita, jotka on poikamiehiä, niin hyvin harva seurakunta koskaan kutsuu. Se tietysti tuntuu hullulta, kun yleensä aloitetaan poikamiehenä, mutta siellä on varttuneempiakin pastoreita tai toisen uran vaihtajia. Mutta se on todella vaikea, että silloin ainakin voi olla vain korkeintaan jonkunlainen pastorin apulainen. Siellä on siis sellainen systeemi, että jos opiskellaan, niin kuin missä minäkin opiskelin, niin se pastorikoulutus, se on siis, jos on suuremmat kirkkokunnat, niin se on virallinen akateeminenkin koulutus, niin siinä on jo ensin edellytetään, että on joku vähintään bachelor-tutkinto jossakin suoritettu yleensä, jotenka niitä yleissivistäviä aineita ei tarvitse opiskella ja sitten voidaan keskittyä näihin pastoriopintoihin. Jotain poikkeuksia voi olla, mutta se on yleinen lähtökohta. Ja tietysti sitten pienemmissä yhteisöissä varmaan niitä poikkeuksia on sitten enemmänkin, mutta ne myöskään tutkinnot ei ole virallisia akateemisia tutkintoja silloin. No esimerkiksi tuolla oli semmoinen käytäntö, että siellä ensin opiskeltiin 2 vuotta siellä yliopistolla tai korkeakoululla ja sitten 3. vuosi oli sellainen vuosi, että siitä henkilöstä käytettiin vicar, eli pastoriharjoittelija, mutta se on sikäli hauskaa, että Britanniassa vicar on kirkkoherra. Sitten kun lähti pastoriharjoittelijaksi Britannia ja sanoi, että mä oon vicar, niin sieltä tuli aika mielenkiintoisia juttuja ja näin poispäin. Pitää muistaa, että amerikkalaisten sivistys tuntea Britanniaa on yllättävän huono. Amerikkalaiset ajattelevat, että he on aina kaikkein parhaita kaikessa. Ja sen takia ne ei niin brittejä arvosta välttämättä niin suuresti ja niiden termejä ja muita. Ja joka tapauksessa niin se 3. vuosi on sellainen, että siinä pitää olla perhe, jos perhe on. Ja suositus on, että sellainen perhe on. Ja ne menee ne on tarkkaan valittu, ne pastorit, siis sellaiset, joilla ei ole koskaan eronnut eikä mitään sellaisia, lapset ei ole töpännyt eikä mitään. Heti jos joku lapsi, vaikka myöhemminkin jää vaikka huumeiden käytöstä tai alkoholin juomisesta, siellä on 21 ikä, niin silloin tämä pastoriperhe lakkautuu se status, he eivät voi olla opastamassa. Ja sitten puhutaan lasi-ikkunasta. Sä oot siis vuoden ajan sen pastorin vaimo ja pastori tutkii teistä kaiken ja teidän lapsista. Valitettavasti se voi olla aika raakaa. Siis ne tekee täyden raportin kaikesta. Ja sillä on tarkoitus suojella. Eli jos se perhe kokonaisuus ei toimi, niin todennäköisesti ongelmia tulee seurakunnissa. Ja tällä vuodella päätetään, voidaanko ihminen vihkiä pastoriksi ja sitten saada kutsu. Tai ensin tulee kutsu ja sitten vihkiminen, mutta tässä, eli esimerkiksi siellä missä mä opiskelin, niin siellä aika monelle kävi, mutta ainakin joillekin kävi niin, että he saivat akateemisen tutkinnon, mutta ei koskaan pastoriksi vihitty. Teistä se voi tuntua julmalta, mutta siinä on omat syynsä. Ja sitten siihen liittyy vielä kaiken maailman systeemit, siis se seuranta on siellä aika kovaa, että siis että mitä tekee, niin kaikki jäljitetään tavallaan, kun te olette siellä, niin jos tulee raportti, että te vietätte vaikka huonoa elämää tai teitä on nähty jonkun kanssa, jonka kanssa ei pitäisi nähdä, niin se kaikki raportoidaan sinne korkeakoululle. Siis se on ihan, siis se on kova. Sitten tulee se 4. vuosi. Ja se on, eikö aika hieno systeemi. Ja sitten siihen liittyy sellaisen, että kun saa kutsun, niin siihen kutsuun edellytetään, että se puoliso on jossain roolissa seurakunnassa. Ja usein ne valittaa, että siitä ei saa palkkaa, mutta jossakin tapauksessa voi saada se puoliso myöskin palkan.
Ja se pääsääntö on ainakin näissä isommissa seurakunnissa, että pastori ei tapaa naispuolisia ikään katsomatta pääsääntöisesti, ellei vaimo ole samassa rakennuksessa. Eli on huomattu, että vaimot on kovin tarkkoja huomaamaan, jos on jotain. Siis muistakaa, nämä on elämän ja kuoleman kysymys, koska jos siellä syntyy ongelma, Amerikassa on vielä tämmöinen, että siis se koko seurakunta joutuu semmoiseen kaaukseen. Niin sen takia siellä on niin tarkka se kaikki. Ja sitten ja se on tosiaan, että jos senkin jälkeen tulee ongelmia lasten kanssa tai muuta, niin siis jos se seurakunnan pastori ei ole sen seurakunnan jäsen, missä hän on, vaan hän on jonkun muun seurakunnan, mistä hän on tullut, tai lapsuusseurakunnan, ja pastoria kuunnellaan asiantuntijajäsenenä. Siis nyt tämä vaihtelee, mutta siinä systeemissä, missä mä olen. Eli käytännössä niin pastorin ei tee niitä päätöksiä, vaan tavallaan maallikko. Se on siinä systeemissä suojattu niin, ettei ne rupea herroiksi siellä ja eliitti johtamaan. Mutta se johtaa sitten siihen, että jos tulee jotakin ongelmia, siellä on sellainen district eli alueohjaaja, joka sitten neuvottelee ja pastori voidaan siirtää toisiin seurakuntiin tai sitten hän joutuu eroamaan ja siirtymään sitten johonkin muuhun tehtäviin. Ja nyt tämä katuevankeliointi, niin se on erityisen sellaista tulenarkaa asiaa, koska te ymmärrätte, että ollaan haavoittuneiden ihmisten parissa. Ja sieltä voi tulla hyvinkin negatiivista palautetta ja yksi sellainen juttu on, että siellä on kaikenlaista semmoista, joka voi tosiaan johtaa sopimattomaan käytökseen. Ymmärrätte, siellä on valtava määrä naisia, jotka on valmiit tarjoamaan itseänsä ja joko rahaa vastaan tai ilman jostain pienestä, niin kun niistä vaan valitettavasti jonkun, että olette ehkä lukenutkin, niitä ongelmia on ollut, niin sen takia siellä on tämmöinen eettinen koodi tähän katulähetystyöhön. Eli se on hyvinkin tarkkaan sovittu, että kun niitä on kaksi, niin ne valvoo toinen toisiaan myöskin, mitä puhutaan ja mitä tehdään. Ja lähtökohta on, tämä voi suomalaista tuntua hassulta, mutta Amerikassa ainakin konservatiivipiireissä on lähtökohta, että mies evankelioi miestä ja nainen naista. Ja sitten jos naista evankelioi, niin se mies on siinä turvana takana, mutta ei ole siinä aktiivisesti mukana. Ja sitten oma lukunsa on sitten se lähetystyö siellä Israelissa tai Yhdysvalloissa juutalaisten parissa. Sanotaan nyt siitä jonkun verran muutama sana. Niin ensinnäkin niin juutalaisten parissa on erilaisia tekniikkoja ja ajatuksia. Yleensä se ajatus on se, että pitää tuntea juutalaisuutta, ainakin jonkin verran, tuntea juutalaisten ajatuksia, uskon käsityksiä ja myöskin heidän suhtautumisessa kristinuskoon ja Jeesukseen ja tuntea sitä taustaa. No valitettavasti hyvin harvalla sitä on ja sen takia myös Yhdysvalloissa ja Israelissakin pääevankeliointi muoto on, että juutalaiset evankelioi juutalaisia. Ja se on jollain lailla ollut menestys Yhdysvalloissa jonkun verran. Eli toisin sanoen, kun näitä pukeita esimerkiksi käytetään, niin yleensä suositellaan, riippuen alueesta, niin että on vaikka teepaita ja siinä on joku raamatun lause tai joku sellainen, että se puhuttelee ihmistä. Nämä, jotka juutalaisia, niin se pitää olla sitten shalom tai joku juutalaistelle tuttu symboli tai joku sellainen. Ja sitten tosiaan kun nämä lähestyy jotka itse juutalaisia, ne kyllä tietää miten juutalaisia lähestytään ja sen takia se tilanne on se, että jos vaikka on pari, niin se joka on messiainen juutalainen taustalta, eli on juutalainen, joka on tullut uskomaan Jeesukseen, niin tämä on niin kuin se johtava pari. Ettei se, joka ei ymmärrä välttämättä sitä koko prosessia niin kuin juutalaisen kannalta, niin lähde sitä niin kuin johtamaan. Ja
sitten juutalaiset yleisesti ottaen Yhdysvalloissa, Israelissakaan, ei ne sitä Tanahia eli juutalaisten vanhaa testamenttia, mitä me sanon vanhaksi testamentiksi, tai näitä kirjoituksia, mitä ne rapit lukee. Ortodoksi juutalaiset niitä kyllä lukee, mutta he eivät kuitenkaan välttämättä niitä ymmärrä sen enempää, ne vaan lukee. Eli toisin sanoen, niin juutalaisuushan on valtava kirjo erilaisia käsityksiä. Siellä on tosiaan, sanotaan, ortodoksi juutalaista kabbalismia ja ties mitä. Että se on hyvinkin erilaisia sitten tulkintoja ja lähtökohtia siihen juutalaisuuteen. Mutta yksi sellainen tärkeä asia on tietää, että kun tavallinen juutalainen ei Raamatusta, siis meidän Raamatusta, ei sen vanhastakaan testamentista tiedä yleensä kovinkaan paljon. Poikkeuksia on. Mä annan teille yhden sitten esimerkin. Mutta niin teidän täytyy ymmärtää se, että ne ongelmat, mitkä on yritetty vaientaa kristinuskossa sen prosessien kautta, roomalaiskatolisen kirkon prosessien kautta, te muistatte, että katolinen kirkko rupesi juutalaisia vainoamaan, niin se yksi syy, siinä on montakin syytä, yksi syy on se, että roomalaiskatolinen kirkko ei halunnut vanhaa testamenttia, että sitä tuodaan esille sen alkuperäisessä merkityksessä, koska roomalaiskatolinen kirkko rakentui Uuden testamentin varassa tapahtuvaan vanhan testamentin tulkintaan, eikä kuinkaan tarkkaan alkutekstien käsittelyyn ollenkaan. Ja sitten myöhemmin latinalainen vulgata on ainut oikea raamattu roomalaiskatolisen kirkon mielestä. Ja nyt siis se ongelma, minkä kanssa me ollaan tekemisissä, jota ei ole vielä nyt kauhean viisasti ehkä keksitty ratkaisua, on se, että kun te otatte jonkun Uuden testamentin, vanhan testamentin lainauksen, niin siellä vanhassa testamentissa ei ihan niin sanotakaan. Siis ei ole löydetty yhtään lainausta vanhasta testamentista, joka vastaa sen hebreankielistä muotoa. On enemmän septuaginta eli kreikkankielisiä, mutta tässä on laajat tietokonetutkimukset tehty, niin on todettu, että ei ne vastaa sitäkään. Eli toisin sanoen Uudessa testamentissa esitetään uusi tulkinta vanhalle testamentille. Jos te ette tätä tajua, niin te olette liemessä, jos joku osaa sitä hebreaa sieltä vanhasta testamentista. Kun Paavali sanoo, että on kirjoitettu näin, niin ei ole kirjoitettu, vaan on kirjoitettu ihan toisella tavalla. Ja hän tarkoittaa sitä, että hän esittää siihen uuden tulkinnan. Eli että Messias tulee Sioniin, kun siellä tekstissä on Sionista. Ymmärrätte? Siis sovittaa sen vanhan testamentin tekstin sopii tähän uuteen ilmoitukseen Jeesuksesta. Sen takia hebrealaiskirjeen kirjoittaja sanoi, että siellä vanhassa testamentissa on peitettynä ja se avautuu uuden. Näin alun perin on ymmärretty tämä homma, mutta nyt se on kadonnut ja se tulee juutalaistyössä esille, jos on sellainen juutalainen, joka sieltä nyt rupeaa sitten hebreankielisestä raamatusta sitä lukemaan. Mutta tämä ei ole siis ongelma, jos te tiedostatte sen ja sanotte, että aivan totta, noin on kirjoitettu, mutta nyt Jumala on kirkastanut tämän tekstin uudella tavalla, että se toteutuu Jeesuksessa. Eikö Jeesus sano itsekin? Ne kirjoitukset puhuvat minusta, eikö niin? Ymmärrättekö? Siis eihän Jeesus ole silloin syntynyt eikä elänyt, kun ne kirjoitukset on kirjoitettu. Tämäkin on menetetty. Niin Jeesus sanoo, että nyt minä olen se, josta nämä kirjoitukset puhuu. Minä olen se kirjoitus, eikö niin? Oletteko ymmärtäneet? Että aluksi, mitä Jeesus sanoi, niin se oli Jumalan sana. Kaikki muu teksti oli sitten semmoisia, että ne niin kuin, oli tärkeitä, mutta jos ei ollut Jeesuksen sanoja, niin ne ei ollut Jeesuksen sanoja. Niin Paavalikin sanoi, että
ei hän saa esittää mitään, mitä Jeesus ei kannattaisi tai ajaisi. Eli Jeesuksesta tulee se auktoriteetti, eikö niin? Ja nyt te ymmärrätte, että jos te ette tätä ymmärrä, niin te olette liemessä kyllä juutalaisten raamattukohtien kanssa. Mutta se ongelma tosiaan poistuu silloin, jos te ymmärrätte tämän asian. Ja silloin ne juutalaisetkin ymmärtää, mutta ei kannata varmaan nyt aloittaa tästä ongelmasta, mutta jos se tulee esille, niin tämä on aika tärkeä. Esimerkiksi Jesaja 53, joka on nyt se kaikkein meidän käyttävimme raamatun kohta, niin lukekaapa se joskus sellaisessa käännöksessä, joka on oikeasti tehty alkutekstistä. Ja riittää jo nämä nykyisetkin käännökset. Se alkaa aikaisemmin ennen sitä 53, ei siellä mitään lukuja ole. Mutta kun se alku ei sovi Jeesukseen, ei sitten pätkääkään. Ja sitten se koko Jesaja, siis kirjaimellisesti otettu. Siinä puhutaan henkilöstä menneessä ajassa. Se on kaikki jo tapahtunut. Se ei ole tulevaisuutta, vaan tapahtunutta. Ja tämä henkilö, josta siinä puhutaan, on ollut koko elämänsä sairas. Jeesus. Tällä on lapsia ja niin edespäin. Mutta sillä ei ole meille mitään ongelmaa, koska meillä on tästä tulkinta, joka on hengellinen, eikö niin? Se hengellinen totta kai lapsia, jos on seuraava, eikö niin? Me voimme kaikki ne kohdat ymmärtää sillä tavalla hengellisesti ja se teksti puhuttelee ja on hieno teksti meille. Mutta nyt, jos juutalainen katsoo sitä kirjaimellisesti, ja me sanotaan, että me ollaan kirjaimellisesti, me kannatetaan kirjaimellista tulkintaa, niin ongelma voi olla aika hämmentävä. Eli sen takia tämmöisiin, jos juutalaistyötä tekee, niin kannattaa tutustua ja valmistautua vastaamaan, jos joku teille näitä kysymyksiä tekee. Ja nyt kun tämä aika on aika vähissä, niin mä vielä tuon tämmöisen esimerkin nyt sitten, joka avaa tätä juutalaistenkin problematiikkaa ja ehkä meidän kaikkien problematiikkaa. Nimittäin tämä pitäisi olla ihan tosi kertomus. Ja tämä on semmoinen, että oli Amerikassa tämmöinen hyvin vaikutusvaltainen, varakas nainen ja hänellä oli vaikutusvaltaa siihen omaan synagogansa. Valitettavasti kyllä se siellä juutalaispuolellakin aina merkitsee, että kuka on lahjoittaja, niin miten häntä sitten arvostetaan ja kohdellaan. No tämä nainen sitten, niin hänellä oli naapuri, joka sanoi, että se joudut helvettiin, jos et usko Jeesukseen ja joudut kadotukseen. No tämä nainen jäi sitä vaivaamaan ja hän meni sitten oman rappinsa puheille ja sanoi tälle rapille, että no hän ymmärtää, että kuoleman jälkeistä elämää nyt, ettei ole tällä tavalla mitä kristityt juttelee, mutta että että Jeesukseen he ei pidä uskoa, mutta että onko kuoleman jälkeistä elämää tältä rapilta. Hän ja tämä rappi oli ensin valmiina vastaamaan, mutta sitten tämä kiukustui kun se empisi rappi ja kun hän oli vaikutusvaltainen, hän ajoi 4 tuntia uuteen semmoiseen kaupunkiin, jossa oli vielä oikein arvovaltainen rappi, että hän haluaa kuulla tämän vastauksen siltä. No hän meni sitten tämän arvovaltaisen rapin luokse ja kysyi, että onko kuoleman jälkeistä elämää. Niin tämä rappi sitten katsoi, siis näihin arvovaltaisiin rappiin, niin tämmöiset arvovaltaiset rouvatkin pitää olla hyvin nöyrän näköisiä ja niillä on kultaisia sormuksia ja kaikkea, että niitä pitää kunnioittaa. Niin tämä arvovaltainen rappi sanoi, että no kuule se riippuu, että keneltä kysyt. Jos kysyt vaimolta, niin on kuoleman jälkeistä elämää, jos kysyt minulta, niin ei ole. Ja tämä nainen raivostui aivan kauheasti, että mitä te nyt oikein puhutte. Minä siis haluan tietää, onko juutalaisuuden mukaan kuoleman jälkeistä elämää, enkä teidän henkilökohtaisia mielipiteitä. Ja rappi sanoi, että tämä on vastaus, siihen saat tyytyä. No se nainen ajoi sitten sinne kotia ja pääsi omaan synagogaansa ja haukkui tämän ja uhkasi, että hän ei enää tue tätä synagogaa ja lähtee täältä pois, kun ei asiallisesti vastata. No sitten myöhemmin oli näiden rappien kokoontuminen ja tämä rappi tapasi sitten tämän arvovaltaisen rapin ja hän ei enää pystynyt hillitsemään itseänsä ja hän sanoi, että kuule,
että arvaappa mitä sä oot nyt tehnyt, että meidän koko seurakunta tai sydänkoukka voi kaatua. Nyt tämä on meidän niin kuin suurin tukija, tämä rouva, ja se menit suututtamaan hänen. Että minkä takia, miksi et sä voinut vastata asiallisesti? No, tämä sanoi, että me ollaan peruskurssit käyty kuule sun kanssa yhdessä, ja se oli se kuuluisa rappi, joka sanoi, että vähän niin kuin savolaista, että voipi olla tai voipi olla olematta. Kuoleman jälkeistä elämää voi olla tai voi olla olematta. Niin tämä sanoi, että no oisit sitten edes sen sanonut, että se joku rappi on semmoista sanonut, mutta nyt sä loukkasit sen naisen verijuurin. Niin sitten tämä rappi sanoi, että rauhoitupas nyt, mietitäänpäs tätä asiaa. Nyt jos hän olisi sanonut mitään niistä, mitä sinä halusit hänen sanovan, niin se olisi ollut tyytynyt siihen, että joku auktoriteetti on jossakin sanonut. Mutta kuule, nyt se varmaan miettii loppuelämänsä, onko kuoleman jälkeistä elämää, ja sillä on vaikutusta hänen elämäänsä. Siis juutalaisuudessa on, muistatteko, tehdään kysymyksiä, ei vastata suoraan. Hoksaatteko, Jeesus oli rappi, lain opettaja. Nyt teillä on se käsitys, että Jeesus vastaa suoraan, mutta entäs jos hän ei vastaa? Eli esimerkkinä vaan, että on pohdittu sitä, että väittääkö Jeesus olevansa Messias. Siis nyt kysymys on, että hän on Messias, mutta siis kun hän yrittää välttää sitä, että ne opetuslapset haluaa hänen olevan sellainen Messias, mitä juutalaiset odottaa, eikö niin? Maallinen johtaja, joka saa alistaa Rooman ja tekee kaikki sellaista, mitä pitää olla ja perustaa juutalaisten ihanen valtio. Niin nyt ongelma on se, että kun sitä on ruvettu tutkimaan, niin sanooko Jeesus missään olevansa Messias? No yhdessä kohtaa selkeästi on tulkittu, että sanoo, kun Pilatus kysyy, että oletko sinä se Messias, niin se on käännetty meillä, että sinäpä sen sanoit. Mutta Jeesus ei itse asiassa niin sano, tai siis se on ainakin vaan tämmöinen tulkinta. Koska nyt jos Jeesus sanoisi, että hän on se Messias, eli maallinen Rooman kukistaja, niin miten se Pontius Pilatus, ei se varmaan oikeudenkäyntiäkään järjestä, se ottaa sen miekan ja löisi pään poikki, eikö niin? Koska sitä varten Rooma tuli sinne pääsiäisen aikaan sinne Jerusalemiin, kun ne pelkäsi, että Messiaan johdolla ne nousee kapinaan. Sana Messias merkitsi kapinallista, ja sehän oli ei Jeesustakaan tuomittu uskonnollisin syiden, vaan hänet tuomittiin Rooman vastustajan. No, joka tapauksessa, niin nyt sitten niin Kreikassa, joka tämä alkukieli nyt mitä meillä on, niin se olisi kaikkein järjetöntä. Jos Jeesus on rabbuuni, eli lain opettaja, niin ei hän voi vastata tällaiseen kysymykseen suoraan. Ja Kreikassa ei ole käännettyä sanajärjestystä kysymykselle ja ei-kysymykselle. Eli normaalisti tulkiten Jeesus sanoi, että olenko minä? Jonka jälkeen Pilatus mietti, että kyllä näyttää miltään Messialta siinä surkeassa tilanteessa, että en mä löydä mitään syytä tähän ihmisen tuomitsemiseen. Niin kysymys on siitä, että monet asiat, niin niihin kannattaa itse perehtyä, kaikkia ei kannata puhua, ainakaan nauhalle, mutta joka tapauksessa niin kannattaa miettiä sitä, että jos te lähestytte ihmisiä, oli he juutalaisia tai ei, niin että mietitte itse niitä tekstiä ja niiden syvällistä merkitystä. Koska se on valtavan tärkeää, että teillä on jotain annettavaa nimenomaan Raamatun pohjalta. Oletteko samaa mieltä? Kaikilla meillä on villiä ajatuksia tai vähemmän villiä, mutta se, että jos se perustuu sanaan, niin silloin sillä on pohja, eikö? Ja sitä sanaa ei voi käyttää niin, että pannaan, että se sana on koko ajan ristiriidassa itsensä kanssa, eikö niin? Ei voi ajatella niin, että Jeesus opettaa jotakin ja Paavali kumoo sen täysin, tai toisinpäin. Tai no ei, Paavalin mukaan juuri niin päin. Mutta Jeesus Paavalin mukaan ilmoitti hänelle, Paavalille, minun evankeliumi, sen lopullisen evankeliumin, jota ei nämä muut opetuslapset siinä samassa merkityksessä ole ymmärtäneet, niin ne ainakin esittää.
Ja sen takia meidän tulee varmasti yksi keskeinen asia katuevankeliumissa on Paavali. Hän meni, muistatteko, synagoga. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Ei se tarkoittanut mitään rakennusta, koska temppelissä sai vain Jumalaa palvoa, muistatte? Kunnes se temppeli tuhotaan, niin sitten siellä ei voi. Meni silti monta sataa vuotta ennen kuin varsinaisia synagogia rakennettiin. Se Kapernaumissa oleva synagoga, niin se on siis paljon Jeesuksen ajan jälkeen rakennettu. Mutta joka tapauksessa niin synagoga tarkoitti siis paikkaa, mennään yhteen. Se voi olla, mitä ne sanotaan, tori tai joku muu. Siis kun puhutaan synagogasta Jeesuksen aikaan ja Paavali puhuu, niin hän tarkoittaa kokoontumispaikkaa. Eikö niin? Tuleeko se latinan kielestä se sana synagoga? Kyllä sen taustana on, mutta siis se on, niin, se on joo, kun sehän tulee sitten myöhemmin. Sä oot ihan oikeassa, koska koko synagoga-käsitettä ei ole, on se siis Kreikassa myös. Synagoga, tullaan yhteen. Mutta sä oot ihan oikeassa, että ei, niin, tämä on nyt ongelma, että kun Paavali puhuu synagogasta, niin mitään muuta me ei ole, siis muistakaa, että kun nämä on kirjoitettu ylös, niin tilanne on jo aika lailla toinen. Mutta ei se sana, riittäkö meille se, että se sana tarkoittaa kokoontumispaikkaa, vaikka katua? Eikö niin? Eikä mitään rakennusta sinänsä. Ja rakennuksiakin sitten saatettiin kokoontua, että on sekin mahdollista. Siis tämä nyt oleellinen asia tässä on, että alun perin, vaikka siellä kodeissakin kokennettiin, niin ihmisten parissa sitä oltiin, eikä mitään tämmöisiä kirkkorakennuksia ollut, eikö? Niin ei meidän tarvitse luoda, että kaikki kristillisyys pitää olla tämmöistä kirkkokristillinen. Onko se huono sana? Mutta sinä varmaan ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Niin sen takia meidän pitää olla valmiit näkemään sen, että voi tulla aika, että uskovat joutuvat ryhmittymään sen uskonsa ympärille, eikä vain jonkin tradition ympärille. Ja kun se traditioiden huono puoli on se, että ne voi muuttua, eli ne, jotka määrää traditiot, niin ne voi muuttaa niitä aika radikaalistikin. Niin silloin, oletteko samaa mieltä, meidän pitäisi rakentua sen sanan mukaan. Ei voi olla niin, että traditio muuttuu, että mitä Raamatussa selvästi sanotaan, niin se ei pidäkään paikkaansa. Että se oli vain joku tämmöinen historiallinen lipsahdus. Eikö? Koska nyt se, että jos me monista keskeisistä Raamatun opetuksista luovumme ja ajattelemme, että me ollaan silti hyviä kristittyjä, niin silloin me luovamme jostakin, mistä me voimme olla varmoja. Ja sukellamme johonkin, mistä me emme voi olla varmoja. Eikö? Ja sen takia tämä Raamattu-tutkimuksen ja Raamatun arvostaminen, se olisi tärkeää, mutta te olette huomannut, että harvassa seurakunnassa siellä kenelläkään enää edes Raamattua on. Ei edes kännykässä. Eli sen takia nämä on vaikeita asioita.